Oi, onko jo aamu? En jaksaisi millään nousta. Mutta, eikö tänään ole viikonloppu? Eihän minun tarvitse mennä kouluun. No, kai se on pakko herätä, kun mulla on niin tylsää. Muutenkin. Niin ehkä on hyvä idea herätä nytten. Missäköhän äiti on? Onkohan äiti lähtenyt johonkin paikkaan? Kop kop. Oho, äiti, hei. Hei, Golda. Oot herännyt? Joo, olen. No minun täytyykin sanoa, että minulla on tänään lauantai-vuoro, että tuon illalla. Mä sanon tuolla. Niin, että nähdään sitten illalla. Pärjäätkö sinä? Joo, totta kai. Joo, mene taas Sirkuksen luokasta. Siellä on paljon kavereita, ainakin minä näen sinun kanssa. Okei, joo, moi. Moikka. Että Sirkuksen? No miksi se minulle kertoo? No, voi se lähteä. Moi! Mitä te täällä teette? Shhh! Mitä te täällä teette? Katsotaan. Ai mitä? No, katsotaan tätä hienoa sirkusta. Just siis, eikö se ole oikeesti mitään muuta tekee? Sitten sä oot siis sanonut sille. Mitä sä pitänyt sanoa? No. Meneköhän se lähti? No oisit voinut sanoa mulle. Moi Bella. Moi. Minne se lähti? Kuka? Toffee. Minne se lähti? No en tiedä se lähti. Entä se... mitä? Kaikki lähtee. Moi Cindy. Joo, moi. Toivottavasti tähän mukaan itse asiassa. Mitä tuossa? Moikka. Entäs sä? Lähde jo karkuun. Mitä? En mä lähde sä karkuun. Niinpä tietenkin. Kukka. Mitä? Sä lähdet mua karkuun. No okei. Mikä sillä on vikana? Mua kelhestä. Hetkinen, mene sulla matka. Ai moi Adriana. Ja Ariana. Moi idiotti. Minä sä oot oikein lähössä. Kuuluuko sulla? No, mitä? Kuulitko äsken mun kysymystä? Kuulitko? Joo. Niin, mistä sä vois vastaa siihen? Eikö se taitoa? Antakaa mun mennä. Joo, kunhan sä vastaat meidän kysymykseen. No, olen menossa kotiin. Onko nyt sille niin väliä? Haluat sä olla meidän kanssa? Teidän. Ei kiitti. Miksi? No en mä nyt, vaikka mun täytyy mennä. Miten me saadaan se vielä hankalaksi? Mä tiedän, minä on tosi hyvä keino. Niin, täytyykin. No, mennään keksimään tuosta. Hetkonen. Kaikilla on. Näyttää niin tutulta. Moi! Isot sinne, voitko tuika? Moi! Mikäs sulla on mennyt? Ihan hyvin. No mä oon menossa
just mun mummin lakse. Sekin. En äänet pysty. Miksi? No kun mun täytyy kans tänne mun tänne kotiin. No eikö sä vois ees tän kerran? En mä nytte. Oikeesti. Se on tosi mukavaa. En mä varmaan nyt. Mitä tää tapahtuu? Toi haluttua meille, mummi. Siis äiti. Sä menet nyt mummille. Ja kukaan et ei voi tulla mummille myöskään. Okei. No, moikka. Moikka. Anteeksi, vähän aina outoa. No siis ei se mitään haittaa. Aha. No hyvä. Pelkäsinkin miettä. Niin, ei sillä. No hyvä. Heippa. Hyvää viikonloppua. Ja samoin. Moi moi. Moikka. Odotaan. Onko joku kaveri edes? Voisi olla mun kanssa. Moi! Moi. Mitäs tää? Mä ajattelin mennä kaupungille. Ja se oli kun mä lähdin siellä. Joo, ei se. No sit on meidän kaupunki. Ei mulla oo rahaa, jotka varmaan muutenkaan oikeesti halutaan. Ei se haittaa vaikka sulla rahaa. No, en mä nyt varmaan. Mä menen kotiin. No okei, nähdään sitten koulussa huomenna. Joo, moikka. Moi moi. Joo. Mä luvan niin monelle, että mä menen kotiin. Miksi mä en oo vieläkään kotona? Mä lähden sitten. Kunpas joku tekis mut iloiseksi tänään. Joku hyvä juttu. Häh? Mitä? Jee! Ja todellista mun hiusten hoitopaketti tuli postissa. Jee! Kiitos äiti. Radio. Oho. Ja vielä pari muutakin asiaa. Mutta jes, on tästä tosi iloinen. Jee. Ihana Burberryn shampoo. Jes, ihanaa. Vihdoinkin. Odottaa tätä pakettia niin paljon. Ja ihana harja. Ihana pehmeä. Ihana harja. Ihana oikein liilavärinen kuin minäkin. Jes, ihanaa. Ja tästä taas yhdenkin näytään pöytä. Kumpa olisi joku tosi kiva juttu. Niin tylsä. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Joo. Tsk. Hei, poliisista päivää. Enkä mä tänne tapaa. Ei. Minulla on todella surullisia uutisia. No. Äiti on jo... Äiti on joutunut autotörmäyksen tai sellaisen. Voi ei.